Moi, mä oon Anna Heiliö ja tämä on mun ensimmäinen viikon vinkki vaikuttavan digitaalisen oppimissisällön suunnitteluun. Kun me puhutaan räätälöidyn koulutussisällön suunnittelusta, niin helposti tietysti se fokus menee suoraan sinne itse sisältöön. Lähdetään miettimään, mitä ehkä valideja olemassa olevia sisältöjä meillä on jo, tuottamaan vauhdikkaasti uutta materiaalia, tekemään niitä valintoja, mitä otetaan tähän mukaan ja mitä jätetään tällä kertaa pois. Nämä onkin tosi tärkeitä kysymyksiä, mutta me suositellaan silti, että ennen kuin mennään sinne itse sisältöön, niin pohdittaisiin hetki ihan rauhassa kahta tosi tärkeää peruskysymystä, jotka mahdollistaa sen, että me lähdetään tekemään sitä suunnittelu- ja toteutustyötä oikeaan suuntaan. Nämä asiat on sen koko hankkeen tavoitteet ja koulutuksen kohderyhmä. Oikeastaan aina kannattaisi lähteä liikkeelle siitä, että pohtii, mitä me ollaan oikeastaan tavoittelemassa. Mikä on se muutos, usein nimenomaan käyttäytymisen muutos, jota me halutaan nähdä tämän onnistuneen koulutusratkaisun jälkeen ja minkälaiseen kokonaisuuteen se asettuu. Tyypillisesti ratkaisu voi olla osana vaikka jotain isompaa koulutuskokonaisuutta tai sitten se voi olla osa jotain isompaa muutoshanketta, jonka tiimoilta tehdään paljon muutakin kouluttamista, viestintää, erilaisia yhteisiä aktiviteetteja. On hyvä miettiä ne tavoitteet sekä siellä ylätasolla, että sitten kunkin osaratkaisun osalta erikseen. Mikä on realistista odottaa juuri tältä verkkoratkaisulta esimerkiksi? Ihan samalla tavalla on tärkeää pohtia, mitä me tiedetään kohderyhmästä ja pyrkiä ymmärtämään heitä mahdollisimman hyvin. Mitkä on ne heidän oppimistarpeet tähän aiheeseen liittyen? Mitä me ehkä tiedetään heidän motivaatiosta? Millä tavalla me voitaisiin innostaa heitä ja tehdä tästä oppimiskokemuksesta juuri heille mahdollisimman oivalluttava ja miellyttävä. Sitten totta kai pitää miettiä myös heidän sitä päivittäistä todellisuutta. Minkälaiset resurssit heillä on siellä heidän arkityössä käyttää aikaa tämmöiseen kouluttautumiseen ja opiskeluun, milloin ja miten heidät voi tavoittaa, esimerkiksi minkälaisten laitteiden kautta ja niin edelleen. Kun me ollaan konkretisoitu nämä kaksi asiaa mahdollisimman hyvin, niin sitten on sen kuninkaan, eli itse sisällön aika. Ja sen suunnitteleminen onkin sitten huomattavasti helpompaa, kun me pystytään jokaista päätöstä peilaamaan näihin kahteen kulmakiveen, jotka me ollaan luotu sinne sitä meidän koulutusta varten. Toivottavasti tästä vinkistä oli sulle hyötyä. Palautetta saa ehdottomasti jättää ja palataan asiaan oppimisen merkeissä.